Itsenäisyytemme ikäinen mies Niilo Hasu kertoo tässä ohjelmassa maasta, jota hän on kyntänyt, kylvänyt ja tarvittaessa puolustanut. Niilo Hasu syntyi joulukuun 5. 1917 Kymenlaakson Valkealassa Oravalan kylässä. Sodassa hän menetti puolet kasvoistaan, siviilionnettomuudessa toisen jalan. Se ei ole estänyt maanviljelyä eikä maailman tarkkailua. Hasu on yksi 43 000 elossa olevasta sotainvalidista. Alun perin pysyvän vamman saaneita oli 70 000. 10 vuoden kuluttua suuresta sodasta on puoli vuosisataa, eikä Hasun tapaisia asianosaisia ole silloin joukossamme kuin reilut 20 000. Tämä oli aivan puhdas maatalouskylä. Vanhemmat eli hyvin työteliäistä elämää. Kirkon he kuuntelivat kidekoneissa, radiossa siihen aikaan. Kovaääniset vasta alkoi tulemaan. Nuorisolla oli kyllä harrastuksia. Täällä toimi nuorisoseura hyvin voimakkaasti ennen sotia. Ja täällä oli nuorisoseura piirin tahot oli näytelmäohjaajat, pidettiin näytelmäkurssit, jossa esitettiin näin maalaiskylästä, jopa saatiin pohjalaiset esitettyä ja vietyä läpi. Ja sitten tämä kylä on muuten, liikkumismahdollisuudet oli siihen aikaan pienet, pyörä oli korkeintaan, eikä sitäkään ollut kaikille, että tämä kylä on melkein sukua keskenään, koska se kaveritarvi oli aina lähes nuorison, ettei voinut oikein kauas lähteä saatolle, että ehti aamuksi kotia ja töihin. Ja sitten pidettiin tärkeän, että nuorillakin, että sitten tarjolla aamulla aina, kun työtä alettiin, niin sitten tarjolla heti kaikki lapsetkin ylös ja töihin. Ja se työ oli siihen aikaan, se oli niin kuin se pääasia oikeastaan. Että sitä ei niin kuin nykyisin on, että sitä aikaa tarvii jäädä melkein muuhun enempi kuin siihen työntekoon. Että kyllä tämä hyvin rauhallista ja tasaista elämä oli ennen sotia. No talvisota, minä jouduin jo 39 justiin vuoden alusta tammikuun 3. päivä niin suorittaa asepalvelusta. Että sitten kun sota alkoi syksyllä, niin me jouduttiin jo elokuussa, kun aliupseerikoulu loppui, niin rajalle valvontatehtäviin seuraamaan naapurin touhuja, koska tämä tilanne alkoi aina kiristymään siihen aikaan. Ja siellä me välillä tehtiin rajavartiomiesten kanssa näitä rajavartiolenkkiä ja muut ajat tähystettiin. Meitä oli sellainen kiinteä tähystyspiste, jossa oli torni, jossa oli haarakaukuputki. Ja sieltä seurattiin sitten näitä naapurin touhuja, kun siellä alettiin keskittämään aina enempi joukkoja jo elokuusta lähtien rajalle. Oikeastaan sen perään, kun ne Saksa ja Neuvostoliitto Puolan jako, niin sen perään alettiin keskittämään myöskin meitin rajalla porukkaa. No talvisota meni sitten vakinaisena aikainen jääkäripataljona 2, jossa minä palvelin. Meitin kasarmit oli ainoastaan 9 kilometriä rajalta. Ja se meni sitten se seuraava kesä heinäkuun loppuun vielä armeijan touhuussa. Ja sitten heinäkuun 18. päivä talvisodan perään päästiin siviiliin ja passiin vaan merkintä, että lomautetaan toistaiseksi. Sunnuntaina 22.6.41.
Ensimmäinen sotapäivä Saksan ja Venäjän välillä. Me Valkealan pojat ollaan Luumäellä. Ja 3 Oravalan poikaa meitä on Häkäsen kylässä, Siirapään talossa, oikein vanhan ajan hyvillä kahveilla. Niilo Hasu, Suurhamari Veikko, Tervola Viljo. No jatkosota oli sitten jo, meille jäi täällä kansaan yleisesti jäi sellainen tunnelma, että niin kuin talvisodasta olisi jäänyt jotain hampaankoloon, että sinne lähdettiin oikein, että tunnettiin, että tämähän on pikein ohitte ja saadaan omamme pois tuota. Kyllä tällainen tunne oli aivan yleinen yksiköissä, kun jatkosota alkoi. 2.7.41. Porukka oli hyvin masentuneen näköistä, eikä liikoja puheita kuulunut mistään suunnalta. Ainoastaan minkämiehiset miehet harvinaisen herkässä olotilassa 2 kesken hiljaa puhuen toisilleen haastelivat. Oli nimittäin valmistelu hyökkäykseen lähtöä varten. Samana päivänä saapui Oravalan poikia paljon Puntikselta. 8.7.41. Demarkaatiolinjan vartiossa. Alussa tuskallisen rauhallista. Kello 3 vihollispartio avasi tulen yllättäen rajan takaa ryhmääni vastapäätä. Alussa on aina pikkusta hermostumista, mutta sota totuttaa jatkuvaisuudellaan. Huhut kiertää, että keskiviikkona tulee rauha. 2 päivän levon jälkeen hyökätään. Tulevaisuus näyttää totuuden. Ja sitten kun oltiin rajalla, niin kyllä siinä sitten jo matkalla kun mentiin, niin ne alkoi sitten naapuri jo pommitti meittiin siinä kun marssittiin rajalle ja siitä se sitten alkoi kehittymään, mutta heinäkuun loppupuolta se oli vasta kun me lähdettiin Kannaksen rajalta eteenpäin. Ja se oli sitten nopea meno aina Viipuriin ja Sommeen Motille saakka, josta meidät käännytettiin sitten takaisin. Venäläisten painostus oli ankarin Porlammin suunnassa, muun muassa Sommeen rautatieasema vaihtoi 3 omistajaa. 4 päivää riehuvat taistelut, mutta suomalaisten ote piti. Porlammin Motti laukaistiin ja saaliiksi joutui valtava sotakalusto. Syyskuun 23. päivä Itä-Karjalassa. Tämä oli ratkaiseva taistelu ennen Petroskoita. Villavaara oli tämän paikan nimi, jossa minä haavoitun. Ja siinä me tehtiin yhden suon yli 3 hyökkäystä, mutta me ei päästy läpitte ja sitten tehtiin se niin sanottu mottikierros, jota käytettiin. Ei päästy sieltäkään ja siellä selustassa kun oltiin siellä, minä sitten haavoitun. Ja sai jostain konetuliaseesta koska samanaikaisesti meni tuosta vasemmasta olkapäästä meni tavallinen luoti läpitte ja räjähtävä luoti tuli tuohon yläleukaan sitten, joka hajotti sitten nuo kasvot ja sellainen tunne oli itselle, että ei tiennyt mihinkään on sattunut, mutta että sitten kerta kun nousin ylös, niin tuntui, että se on silmä, joka jää käteen, mutta koska silmät oli jäljellä, niin se oli nenä, joka lohkesi sitten käteen. Siis se roikkui posken jatkolla siinä alhaalla. Jouduttiin siellä sitten, vielä oli pakkasta, niin me jouduttiin lähes vuorokausi makaamaan siellä selustassa ennen kuin sitten päästiin vasta pois sieltä selustasta.
koska pidettiin kenttäsairaalassa 2 viikkoa ennen kuin siirrettiin eteenpäin Turkuun lääniin, niin kyllä hoitohenkilökunnalla oli se käsitys, että ei tämä mies selviä tästä. Ja muuten olisi laitettu kiiruusta eteenpäin. Sellaiset, jotka niin ensiavun jälkeen voi laittaa jo eteenpäin sotasairaaloihin, niin ne sai ensiavun ja sitten huonommassa kunnossa olevat jäi sinne sairaalaan. Tietysti se järkytti, että oma veli oli nyt sama, että hänellekin oli sama kohtalo. Ja kyllä sen tiesi sitten, että millä tavalla mitä oli tapahtunut. Että oli jo saanut nähdä niin paljon, jotka oli menettänyt kasvonsa muun muassa, taikka mitä milloinkin, että ne oli aina tavallisesti aika vaikeita tapauksia. Turun lääninsairaala oli se paikka, mihinkä sitten joudun, josta sitten siirrettiin Helsinkiin Tilakkaan sotilassairaala 1. Helsingissä laitettiin tälle pitkäaikaispotilaat, ne oli Ruotsin Punainen Risti, joka kustansi näiden hoidon. Siellä oli jatkuvasti 400 poikaa, oli Ruotsissa tällaisia pitkäaikaispotilaita hoidettavana. Ja se oli huhtikuuta keväällä, kun meidät vietiin, se oli ruotsalainen sairaalalaiva Prins Carl, jolla meidät vietiin. Ja se tuntui, että koska tämä tulee sisään, siinä oli huhtikuussa vielä, oli metrin paksuinen jää. Ja se oli jäänmurtaja ainoastaan, joka pystyi hinaamalla viemään tätä, että muuten omin voimin ei pystynyt menemään yhtään eteenpäin sairaalalaiva. Ja siellä sitten oli tällainen kokoamispaikka, joka kaikki ensisteen koottiin ja sieltä jaettiin sitten eri sairaaloihin tämän tarpeen perusteella. Ja näitä oli sitten Tukholmassa oli 3 eri sairaalassa kaikkiaan ja sitten oli Göteborgissa täällä Sahlgrenska sairaalassa oli kans suomalaisia oletettavana. Kruunupäivässä saatiin Ruotsin rahaa ja sitten muonatupakat. Suomen raha oli siihen aikaan niin arvoton, koska maailmalla kai katsottiin, että Suomi on pelin menettänyt. Laivalla kelpasi ainoastaan Suomen metalliraha ja kai niin kuin metalliarvostaa. Muuta se ei. Alus 100 markkaa saatiin vaihtaa ainoastaan kruunuissa, mutta ei mitään muuta. Että tämä oli sellainen niin kuin joku myötätunnon osoitus, että tämän verran annetaan kruunuja, mutta muuten oli ainoastaan tämä päiväraha. Sitten myöhemmin leikkausten välillä tehtiin töitä ja hankittiin rahaa. Mitä töitä? No ensisteen oli puutyöt. Meitä oli siinä sairaalassa 3 suomalaista poikaa, missä minä olin. Ja alussa ensisteen haettiin halkopinost sieltä sairaalan alueelta halkoja, josta tehtiin 5-haaraisia kynttiläjalkoja ja itse suunnittelemia mallia. Näitä meni aina Tanskaa myöten, nosti lahjajutuiksi ja tehtiin sellaisia työnnettäviä teepöytiä. Kun jouduttiin toiseen sairaalaan, niin sitten loppui tämä puutyön mahdollisuus ja sitten käytiin tiskaamassa aina sitten heti kun kykenit töihin ja sitten tuli tutut paikat. Tämä oli Norman ravintola, jossa minä olin pitempään ja siellä minä aloitin keittiötiskistä ja sitten minä olin kylmäkön apulaisena ja sitten jo emännän apulaisena, että siinä niin kuin aina virka nousi kun kehittyi. Miten ruotsalaiset suhtautuivat teihin? Alus ensisteen kun mentiin, niin oikein
kunnioittavasti, mutta sitten myöhemmin se on niin kuin normaalia suomalaiset itse pilaa sen tilanteen ne alkaa niin kuin olemaan herroja, joka ei käy sitten muualla. Sitten esiinnytään sillä lailla, että sitten pilataan se tilanne. Ja sitten myöhemmin, kun tämä poliittinen tilanne kehittyi, niin kyllähän siellä sitten alkoi sielläkin kuulemaan, joka oli kyllä harvinaista, että natsiksi meitä yleensä haukuttiin sitten siellä. Ja se näkyi heti, koska siellä niin kauan kun rauha tuli, niin oltiin asepuvuissa. Ja sitten kerta kävi raitiovaunossakin yksi ruotsalainen haukku natsiksi minua oikein kovasti ja kaikissa Hitlerin kätyriksi. Ja me oltiin raitiovaunussa siinä takasillalla ja siinä oli yksi ruotsalainen luutnantti ja ja sitten tämä siviiliruotsalainen, joka haukkui minua. Ja viimein min tuli mitta täyteen, mietin täyskäännöksen ja sanoin, että jos ei pidä suuta kiinni, niin heitän sen ulos. Tämä pelästyi, että hyvä, ettei se hypännyt vauhdissa ulos tuolta. Luulotti, että minä ymmärrän, mitä se puhuu. Se oli pakko oppia ruotsin kielellä pystyä hoitamaan asiat siellä sitten. Ettei. Siellä meni 42 keväästä vuoteen 47 kevääseen, paitsi kesät oli aina lomia, koska leikkaukset tuli niin kuin samaan paikkaan. Nyt tarvitsi pitää lomia, että paikat vähän niin kuin pehmenee, niin se meni siihen saakka. Se on täytynyt oppia ottamaan se elämä sellaiseen, kun se tulee, ja se oli ensin kun nuoresta tuollaiseen 20-vuotiaan, kun joutuu sellaiseen myllyyn niin kuin talvisota oli, niin siinä oppii noi eri arvot ottamaan eri lailla ja näkemään nämä asiat vähän eri lailla kuin, että jos ihminen saa elää normaalia rauhan elämää. Ja se oli sitten, vaikka se vei aikaa, niin se toivoi, että tästä vielä palataan normaaliin elämään. Että sitä aikaa on sitten vielä tehdä ja touhuta. Ettei siinä oikeastaan katkera ja kellekäs sitten voisi olla. Suomi joutui elämään siihen aikaan sitten elämään niin kuin se kansa joutui elämään ettei siitä ei voi sitten historian kohtaa, joka sen ajan joutuu elämään, sitä ei voi siirtää toisen sukupolven eikä toisien kannettavaksi, vaan se on kunkin aikanaan se kannettava se, mitä tulee. Ettei siitä. Ja oikeastaan sodan perään me oltiin niin kuin pahantekijöitä. Ei se niinkään, minusta tuntuu, että se, että me olisi oltu hävinneellä puolella, vaan se kehittyy kotimaassa tämä poliittinen tila, se oli meitin sisäinen asia minun käsityksen mukaan. Ja siihen aikaan sitten elettiin niin kuin oli pakko elää, niin kuin hävinneen tulee elää. Sitten on elettää varpaisillaan ja haettava sitten tilannetta, että miten tästä päästään eteenpäin. Ja sitten ei siihen aikaan kukaan uskonut eikä jaksanut uskoa, että meillä voisi näin hyvä olla, kun meitä nykyisin on. Sen takia on aina hyvä muistuttaa siitä, että varoitukseksi nykyisille polville, ettei siihen enää joutaisi tähän tilanteeseen. Ei missään rehvastelumielessä, että se silloin tehtiin näin ja nämä oli ne voittajat. Koska ei sodassa silloinkaan, vaikka aina sanotaan on voittaneet ja hävinneet, mutta kaikki häviää loppujen lopuksi sodassa. Nekin, joita sanotaan voittajiksi.
Tätä yhdesviljelyä on ollut niin kauan, kun minä olen tässä meillä näistä asioista vastannut ja hänen vammaisuudestaan ei ole ollut koskaan mitään haittaa, päinvastoin. Se on tuntunut niin kuin hänellä ei olisi mitään vammoja. On näin terveellä ihmisellä ja nuorella ihmisellä ollut ihan täystyö pysyä siinä tahdissa mukana, mitä hän on töissä pitänyt. Niillä on hoitanut kylässä paljon semmoisia kylän yhteisiä asioita, joita on jonkun aina tarvinnut hoitaa, ja niillä on niistä hoitanut oman sektorinsa oikein hyvin. Meillä oli Sommeen motilla justiin samanlainen tilanne kuin Tuntemattomassa sotilaassa. Ne piti hauskaa, kun ne Marskin syntymäpäivän viinoilla aloittivat ja omille jatkuvat sitten. Ja me saatiin sitten Sommeen motin naapurilta. Venäläiset vangit haki sieltä vodkaa, ne ties missä sitä on. Ja sitten me löydettiin venäläissairasajoneuvossa 8 litraa pirtua, joka vietiin illaksi teltoille ja illalla alkoi nämä juhlat. Ja ei sitten illalla ollut, kun Motti oli laulannut, ei ollut siinäkään voittaneet eikä hävinneet. Ryypättiin venäläisten vankien kanssa yhdessä. Yksi venäläinen veti sirmakkaa 2-rivisellä ja laulettiin. Ei suomalaisilla ollut vihollisia yleensä sen perästä venäläisillä, kun aseet oli laskettu. Sitten oltiin kaveria, kun ei tää vaan mitään yrittänyt sitten tehdä. Nyt eletään oikeastaan nykyisin kaikissa vaiheissa aika hyvää aikaa, että me ei itse oikein varmaan täysin ymmärretä, kuinka hyvää aikaa me eletään nyt eteenpäin. Niin kuin yleensä tuntuu jo tämän ikäiselle, että kehitys ei voi olla niin nopea eteenpäin, mutta sitä on mahdoton sanoa, niin ne on kaikki ikäpolvet tuntuu. Mutta että jos kehitys osataan oikein käyttää ihmisen hyväksi, ihmisen parhaaksi, niin kyllä se vielä menee huomattavasti eteenpäin. Itsenäisyys se on vapaa kansa, saa päättää vapaasti omista asioistaan. Se ei perustu mihinkään omistukseen, ei maahan niin kuin moni laskee, että pitäisi olla maata, johonka se perustuu. Se on vapaus, neitin keskenäinen vapaus päättää omista asioista ja se on aina silloin parempi, kun omat pojat turvaa rajoja kuin vieraat.